Hyvät kotiinpalaajat, naiset ja herrat, ladies and gentlemen, all you coming home. Me kuulimme jo dekani Björkmanin hyvin selkeän alustuksen siitä, kuinka kilpailukykyä kehitetään täällä Aalto-yliopistossa ja Business Schoolissa. Olen aivan varma, kun katsoin tätä ohjelmaa, että täällä tulee niin korkeaa ja nerokastasoista tarinaa, että päätin turvautua kilpailukykyyn. Kyllä minäkin, mutta vähän toiselta näkökannalta. Huomasin, että ohjelmassa on sellainen kuin unconventional competitiveness. Minä kutsuin sitten tätä kaikkea omaani very much un. Tarkoitukseni on nimittäin puhua pikkuisen sellaisesta, jota mielelläni kutsuisin vaikka makrokilpailukyvyksi. Se tarkoittaa raameja, sellaisia puitteita, joissa sitten sitä todellista toiminnallista kilpailukykyä harrastetaan. Eli siitä toiminnasta, mitä valtiovalta, Suomen tasavalta voi tehdä ja mitä sen on havaittava kilpailukyvyn takaamiseksi. Lähden vähän aluksi liikkeelle omasta tehtäväkentästäni, johon kuulemma kuuluu viennin edistäminen. Hyvä niin. Nyt kuitenkin on käynyt niin, että viennin edistäjä maailmalla huomaa aika lailla äkkiä, että kyllä, kohdemaassa toivotaan tuontia, mutta ei suinkaan suomalaisen työn tuontia, suomalaisen tavaran tuontia tai palvelujen tuontia, vaan pääoman tuontia, investointeja. Sitä kysytään. Tämä tietysti on pannut miettimään sitten, että pitäisikö koko retkeilyn nimike muuttaa sellaiseksi, että se onkin tuonnin edistämismatka, jolle lähden hankkiakseni investointeja Suomeen. Sillä viime kädessään tilanne on niin, että kaikki syntyy jonkun asteisen investoinnin tuloksena, joko henkisen tai niin kuin useimmiten rahallisen investoinnin tuloksena. Ja se, missä tuo tulos syntyy, on aika ratkaisevaa meidän kaikkien kannalta. Se nimittäin tarkoittaa, jos se syntyy Suomessa, suomalaista työtä ja suomalaista hyvinvointia. Mitä sitten ovat sellaisia seikkoja, jotka vakuuttaisivat tällaisen investoijan, miksi kannattaa tulla Suomeen? Olen aivan varma, että nämä päivät täällä te avaatte huomattavasti tärkeimpiä näkökulmia, mutta kyllä sillä makrokilpailukyvylläkin, johon viittasin, sillä on merkitystä. Ensinnäkin tietysti tarvitaan toimintaympäristön arviointia. Minusta Suomessa aivan keskeistä on tietysti se, että me olemme Euroopan unionin jäsen. Ja likipitäen yhtä keskeistä on se, että me olemme Euroopan talous- ja rahaliiton jäsen, euroalueen maa. Se on sentään ihan eri asia sijoittaa rahansa johonkin suureen valuutta-alueeseen kuin sellaiseen pieneen valuutta-alueeseen, joka vielä historiallisesti on devalvaatioaltis. Sellaisessa tilanteessa, jos sinne rahansa pistäisi, sijoittaja joutuu nimittäin välittömästi miettimään yhden ylimääräisen mutkan, eli sijoituksensa turvaamistoimenpiteet mahdollisen devalvaation varalta. Jotenka niin paljon kuin tässä on vähän porukallakin haukuttu sitä emua, niin todettakoon kuitenkin, että kovasti se on meille tarpeellinen. Naapuritkin vaikuttavat. Meidän itäinen naapurimme on perinteisesti kiinnostanutkin sijoittajia. Tänä päivänä se herättää varmasti myöskin paljon viimeaikaisten tapahtumien vuoksi kysymyksiä sijoittajissa. Sen vuoksi meidän on erittäin tärkeää, että me ylläpidämme kahdenväliset suhteet Venäjään niin normaaleina, tavanomaisina ja tulokseen tähtäävinä kuin tähänkin asti. EUn ulkopolitiikka jättää kyllä runsaasti tilaa järkevälle toiminnalle. Kun länteen katsotaan, me olemme osa Pohjoismaita. Puhun mielelläni pohjoismaisesta mallista, ehkä siitä samasta, joka
kulkee myös nimellä pohjoismainen hyvinvointiyhteiskunta. Sen keskeinen piirre, jos maailmalla mittailee, kuuntelee mielipiteitä, ei ehkä ole kuitenkaan se sosiaalinen hyvinvointi, vaan vielä korkeammalle asettuu, jos joku sitä vaivautuu miettimään, sisäpoliittinen vakaus, ennalta arvattavuus, luottamus siihen, miten tuo yhteisö suunnilleen tai yhteiskunta tai valtio suunnilleen jatkossa toimii. Se on äärettömän tärkeä tieto. Ei tulevaisuuteen tähtäävällä toiminnalla on erinomaisen tärkeää olla tietoinen siitä, että ne olosuhteet, joissa eletään ja niiden kehittyminen ovat jollakin tavalla ennalta arvattavissa, edes jossain sektorissa. No niin, sitten päästäänkin ehkä lempiaiheeseen, se koskee julkista taloutta. Muutama sellainen perustavaa laatua oleva fakta on varmaan syytä muistaa tänäkin päivänä. Tämä päivän velka on huomista veroa. Mutta oikeastaan päähuomio talouspolitiikan keskustelussa, erityisesti Euroopassa, joka tarkoittaa kyllä vähän Suomeakin, ainakin minulla on kiinnittynyt viimeisen vuosikymmenen aikana sellaiseen mentaliteettiin, jota voisi kuvata nyt vaikka sanalla manjana. Tästä saatiin erinomainen esimerkki Lissabonissa vuonna 2000, jolloin päätettiin reippaasti, että Eurooppa on oleva maailman kilpailukykyisin maaosa seuraavan 10 vuoden kuluttua. Se oli hieno, upea päätös. Ajatellaanpas vähän menneitä aikoja, niitä, jolloin olivat Suo, Kuokka ja Jussi. Jos se Jussi olisikin toiminut niin, että hän olisi mennyt kylän raitille julistamaan, nyt olen tehnyt hyvän päätöksen. Se suo kuokitaan pojan toimesta. Tällaista ilmiötä, jota sillä valtiollisella tasolla oikeastaan leimaavat helposti sanat seuraava hallitus. Se on yllättävän suosittu ilmaisu. Mutta sitä ei aina tarvitse ehkä kokea niin kielteisenä. On olemassa toisenkinlaisia seuraavia hallituksia tai toisenlaista suhtautumista seuraavaan hallitukseen. Me kaikki moitimme aikanaan ponnekkaasti, minä hyvinkin paljon, Gerhard Schröderin hallitusta Saksassa. Sehän nimittäin rikkoi vakaussopimuksen ensimmäisenä. Niin taisin pitää sen verran ääntä, että kun sitten tapasin Gerhardin muutama vuosi sitten, kysyin, että muistatko vielä minua? Hän sanoi, että joo, sä oot se kaveri, joka oli aina kaikkea vastaan. Taisin olla vähän liiankin ponnekkaasti vastaan, nimittäin tämän hallituksen toimet näkyvät vasta jälkikäteen. Niitä tehtiin, ne eivät näkyneet välittömästi numeroissa, päinvastoin ehkä rasittivat niitä, mutta sitten se seuraava hallitus, joka ei kyllä enää ollut Schröderin hallitus johtuen juuri siitä, että mitään ei tullut näkyviin, sai kyllä erittäin hyvän lähtökohdan ja Saksa lähti sellaisen kasvuun, jota me kaikki ihailimme. Näin ollen tuntuu vähän siltä, että se Jussi oli kyllä ihan oikeassa lähtiessään kuokkimaan itse sitä suota. Sillä sai nimittäin poika sitten leipää, vaikkakin petulla jatkettua. Tällaista riskinottoa, tämä on riskinottoa poliittisen toiminnan kannalta, tietysti toivoisi tänäkin päivänä näkevänsä. Hyvät kuulijat, nämä ovat niitä ajatuksia, joita tuolla makrotasolla herää, kun me kaikki haluamme sitä kaikkein parasta, eli että kuokitaan tämä maa kilpailukuntoon. Kiitoksia.
arvoisa herra tasavallan presidentti.